ja tervetuloa uuteen videoon. Meillä on Upikara messissä. Vedetään sitä tällä. Me ollaan nyt matkalla. Vähän niinku tässä tavallaan samalla etsitään yöpymispaikkaa. Eli mä haluaisin yöpyä nyt tässä joen vieressä. Tässä on tämmönen pieni pätkä, tämmöstä vähän niinku yleisempää ulkoiluväylää. Niin mä haluaisin mennä vähän tonne pidemmälle ja sieltä sitten katsoa, jos se löytyisi joku semmonen vähän mukavempi paikka. Mä kävin tossa tosiaan aikaisemmin Sipoonkorvessa uinumassa tällä Upikaralla. Oli oikeesti hauskaa, mutta siinä kun oli niin hauskaa, niin mullahan unohtui vähän niinku kuvata myös samalla. Joten nyt tässä sitten on tätä videota. Jos sulla tulee mieleen jotain pääkaupunkiseudulla olevia ihan hauskoja, nättejä paikkoja, minne pääsisi helposti tämmöisellä Upikaralla, niin jättäkää kommentti oikeesti. Mä haluan niin nyt viedä tätä camping lifea ihan uudelle tasolle. Mä käydään läpi tänään vähän mitä kaikkea mä otin mukaan. Tässä oli pieni accidentti myös tapahtui tossa. Mut lähti toi kumi ripes ihan. Eli se suurimmaksi johtuu ymmärtääkseni nyt siitä, että mä en ollut tsekannut noita rengaspaineita. Aina pitäisi tsekata rengaspaineet, mutta mä olin vaan, että no en mä nyt tiedä, ei ne varmaan niin tyhjät oo, niin tuntuu aika kovalta, niin mä olin vaan, että ihan samaan tavalla. Mutta tosiaan siinä sitten kun olin tulossa Sipoonkorvasta, niin huomasin sitten puolessa välissä matkaa, että oho, katoppas perskuta rallaa. No onneksi siitä pääsi nopeasti pysäköimään sitten yhteen paikkaan ja vaihdettiin sieltä sitten uutta kumia. Mut silti kuitenkin vähän tämmönen pieni accidentti tässä puolessa välissä tapahtui, joten ja sitä varten tää niinku onkin mulla testissä, että tää on vähän semmoista ensi ajon tuntumaa vähän näihin. Mulla on jo muutamia hyviä kehitysehdotuksia ja niinku tavallaan tulevaisuudenkin mielessä, että mitä Upi voisi lisätä justiin näihin. Täällä alkaa olla jo nyt aika hyvän tasasta. Mä erityisesti haluaisin nyt mennä tuolle vasemmalle puolelle. Tässä on yksi erittäin potentiaalinen paikka. Jos vaunun heittäisi tohon nurtsikohalle ja sit ovi osoittaisi niinku, että ovi olisi tossa polun päällä, niin siinä on esimerkiksi yksi. Tässä on vähän vielä melusaa. Mä haluan käydä kattoo. Mä tiedän, että tuolla edessäpäin pitäisi olla yksi semmonen. Ui saatana, mahutaanko me edes tästä? Eihän mä tätä tsekannut. Uh-oh. Houston, we might have a problemus. Paljonkohan noin betoniporsaat painaa? Hihi. Musta tuntuu, että mä en kyllä semmoista jaksa siirtää. Katsotaan nyt kuitenkin, jos vaikka jaksaisikin. No, näköjään mä jaksankin. Toi on kyllä kiva noin, että ne taittuu tänne sisäänpäin automaattisesti. Katsotaan nyt. Okei. Vähän tiukkaa teki, mut mahuttiin. En mä nyt halunnut alkaa kääntyä takaisin ja alkaa etsimään uutta tietä. Mutta. Ja tosiaan toihan pitäisi oikeesti ollakin metrin leveä. Mut se nyt ei ollut. Aina noin pitäisi olla muistaakseni. Siinä pitää olla minimissään metri leveyttä, koska oliko se jotenkin liitty niihin jotenkin easy of access tyyppiseen. Toivottavasti teidän kesä on alkanut tosi mukavasti. Mun kesä ainakin on alkanut ihan hyvin. On hirveä määrä töitä vaan kyllä nyt tällä hetkellä, että pientä stressiä meinaa pukkaa. Mutta ei se mitään. Kyllä kaikesta stressistä aina selvitään kuitenkin, että mitä mä katoin, niin noit kämppiä olisi sen verran vähän täällä, niin mä en usko, että siitä on ihan hirveästi kenellekään haittaa, jos mä yövyn yhdessä tommosessa niinku tavallaan tommosessa syvänteessä. Mulle just on tärkeää se, että mä en niinku häiritse ketään. Niinku voin olla rauhassa omissa oloissani ja tää olisi se spotti. Joo. Elikkäs
Käydään tää nyt läpi. Ovi on nyt tuolla toisella puolella. Mä nyt haluaisin ainakin kääntää tän ympäri, jos ei muuta. Eli tää pitää niinku ruuvaa auki, koska se estää tän niinku aukeamisen. Eli ruuvataan se noin. Sitten vedetään tästä vähän niinku ylöspäin. Ja kun tossa on tommonen vetojuttu, niin siitä voi ottaa kiinni. Ja sit vähän niinku väkivalloin kunnan se siitä irti. Ja sit lasketaan toi maahan. Siellä on noi jalkatapit, jotka ottaa onneksi ekana maahan. Tää on vähän nafti. Tää. Et niinku mä uskon, että se kyllä mahtuu tosta. Mut mä en tiedä raaputtaako se vähän sinne seinää. Tossa on noit oksia tolleen. Et niinku tää olisi se spotti, mitä mä katoin. Että olisi niinku, tässä on tilaa, niinku että periaatteessa sen sais vaikka tohonkin. Mutta, et nimenomaan, tiiäks, tähän kun sais. Ja ovi tonne päin. Oisko mitään? Tässä on sit niinku tämmönen pieni spotti vielä, mitä mä katoin. Et tästä vois ehkä jopa päästä niinku uimaankin aamulla. En tiedä, mut näin mä vähän fiilistelin. Oli aika siistiä. Täällä on näitä, mikä, oliko se joku perhonen vai mikä se oli, joka tekee nää, vetää koko puun ihan tommoseen rihmastoon. Oliko se hämähäkki? No tuolla näkyy matoja ainakin tuolla, että on se varmaan sitten ne perhoset. Kind of cool though. Mun mielestä mä tykkään jotenkin tommosesta. Täällä oli tosi paljon näitä harmaita. Tuolla oli ja sitten tossa oli, mutta nyt on joka puolella. Mutta tää vaikuttaa tosi kivalta spotilta muuten. Et niinku, jos voitais katsoa, että jos pääsis tähän, niin tää olisi niinku se mun deluxe spottersoni. Mut mä en tiedä, toi väli on vähän tiukka. Tosta ehkä saiski niinku kierrettyä, mut mä en tiedä kaappaako se niinku. Et tässä on niinku, nää raaputtaa kyllä muuten, että tässä on niinku tämmönen tila. Niinku, et se on niinku vähän siinä ja siinä. Millainen tää nurtsi tässä on, niinku, että pääsisikö tästä niinku silleen ilman mitään suurempia ongelmia. Tiheetä nurmikkoa kyllä. Ja tässä tietenkin, että toi on lievä ylämäki, eikö siis alamäki. Ja tämmöisellä kun vetää, niin se voi olla oikeesti vähän raskasta. Ettei se just tiiäks lähde vieriin päälle tai minään semmoista. Niin ja sit kans, että mä pääsen pois sieltä. No kyllä mä uskon, että mä pois jaksan sen aina vetää, mutta justiin se, että jaa, ai se on noin jyrkkä. Saattaa olla, että joo, se on vähän ehkä liian jyrkkä kyllä. Toi miten se lähti niinku pudottaa mua tonne päin, niin oli kyllä aika spooky. Jätän tähän. Itse asiassa nyt sitten kuitenkin. Jos tossa olisi jarrut, niin sitten joo, mutta en mä nyt ehkä tolleen lähde sitä. Alkaa paljon hyttysiä tulee, mutta onneksi mulla on hyttysmyrkkyä. Okei. Me ei tehdä yhtään mitään ennen kuin on hyttysmyrkkyä. Jesus fucking Christ. Apua. Tää on ihan sika hyvää. Family Care auton hyönteiskarkote toimii ihan helvetin hyvin muuta. Tässä justiin kun mulla on nää kädet nyt paljaana tässä, niin niihin nyt laittelen vähän. Ja nyt vähän kasvoihin tosiaan. Ja tää ei edes haise niin pahalta. Tää on itse asiassa yllättävän miellyttävä tuoksu, which is kinda weird. Hei, katoppas. Se on nyt ihan niinku, no, aavistus taaksepäin kallellaan, mutta niin vähän, ettei se haittaa. Kuinka paljon se on sivulla? No eipä oikeastaan sinnekään. Ihan vähän tonne päin. Mutta tää on tää kesän Suomen herkut, niin on tää hyttysten määrä. Vähän kuuluu tuota taustamölyä, ja se on tosiaan, että tuolla jonkin matkan päässä on, tuossa on peltoja välissä, niin sen takia se kuuluu niin hyvin, niin siellä on sit moottoritie menee siellä. Mä en nyt tosiaan mennyt minnekään ihan yberkauas, koska mä ajattelin, että jos nyt vaan tälleen kasuaalisti menisi tämmöiseen lähiympäristöön vähän niinku telttailemaan. Mä tykkään telttailla, mutta mulla on justiin se henkilökohtaisena justiin se, että mä kyllä kaipaan niitä tiettyjä
kodin mukavuuksia, mitä löytyy, niin siinä mielessä ehdottomasti tää on mulle mieluisampi tapa liikkua. Oho. Meidän pitää mennä tosiaan sisälle katsomaan noita tavaroita läpi, koska me ei täällä ulkona noita nyt käydä. Laitetaan tää pyörä nyt lukkoon. Mä ajattelin, tiiäks tähän näin, niin se hyvä kun edes näkyy tuolta, niin ei kukaan hörhö sitten. Ja kun tää nyt on tämmönen mini-asuntovaunu, niin mä voin aina helposti sitten siirtyä, jos joku pahoittaa mielensä. Mutta en mä usko, musta tuntuu, että niinku tavallaan tommosellakin kun liikkuu, niin se on enemmän se hauskuus, mikä ihmisiä kiinnostaa. Että semmoset ehkä Suomen käränit ja muut voi ehkä vähän rauhoittuakin jopa tommosen nähdessään, että ai niin, joo, nää unohtui jättää nyt. Mä otin teltan varmuuden vuoksi viimeksi sinne mukaan, mutta ne voidaan jättää tuohon ulos. Ja sitten aurinkopaneeleilta ladaillaan tossa aamulla sitten vielä lisää. Aurinkohan nousee tuolta suunnasta, niin laitellaan nää tähän jo valmiiksi sitten. Katsotaan vaan, että noin. Ja sitten vedetään tosiaan tää johto. Nythän tää periaatteessa voisi olla vielä pidempi, niin saisi se vedettyä tonne ihan loppuun asti. Tavarat on nyt tosiaan vielä viime reissun jäljiltä vähän sikin sokin. Laitetaan valot päälle ensimmäiseksi. Aukaistaan tää, että saadaan happea. Mä vähän järjestelen ja mä päivittelen teitä sit sen jälkeen. Nyt mennään vähän tämmöisessä väärinpäin järjestyksessä, eli mä levitin kaikki mun jutut, mitä mulla on tähän heti esille, että mä voin pakata ne paremmin. Mulla tosiaan täällä ylhäällä nyt on tuolla vähän vaatteita, mä vielä järjestelen ne. Mutta aloitetaan ruoka-asioista, koska yleensä se on mun mielestä mielenkiintoista, että mitä ihmiset yleensä pakkaa mukaan retkillensä. Ja tosiaan mun ikuinen herkku, niin kuivalihakundin, ihan sama periaatteessa mikä kuivaliha. Meillä on riisinuudeleita, näitten kanssa aina justiin kuivalihaa vähän sinne sekaan, toimii ihan sairaan hyvin. Sitten Tactical Food Packin 2 erilaista ruokaa saa valita sitten huomenna aamulla, eli chicken and rice vai sitten Mediterranean breakfast eli shakshukaa. About ollaan samoissa kaloreissa mennään, niin sinänsä hirveästi väliä. Ja tietenkin jälkkäriähän pitää olla aina. Eli entis, tämmösiä crickets in white chocolate. Itse asiassa oikeesti hyvää. Suosittelen kokeilemaan kaikkia sirkkatuotteita. Se on vähän semmoista erikoista. Ja hei, ne on vaan sirkkoja, niin sulla tapahtuu. Ja sitten tämmöstä muuta evästä. Kivettömiä taateleita. Näitä saa halvalla. Tosi kätevä pakkaus. Paljon kaloreita. Erittäin toimiva matkaeväs. Sitten mä päätin tämmösen kombon huomiseksi aamuksi ainakin vielä. Eli granolaa ja chocolate chip cookie. Tämmönen niinku protein pudding. Eli nää tonne sekaan ja pitäisi olla hyvää. Sitten juomaosastolla meillä on ihan vettä. Sitten kokista ja sitten tämmönen vitamiini juoma. Vähän sillä olettamuksella, kun mä joudun pyöräilemään vähän pidemmän matkan nyt huomenna sitten himaan, niin ehkä sitä voi vetellä. Ja sitten mulla on täällä yksi persikka mukana. Sitten tosiaan mitä mulla täällä on, niin tossa on noi uimahousut. Sitten niiden takana ei nyt näe, mutta tossa on toi vedenkeitin. Täällä on pyyhettä ja sitten siellä oli yksi ylimääräinen vaatekerrasto. Mä laittelen vielä vähän vaatteita, mahtuu tonne ihan päätyy. Jäljellä periaatteessa jää iso kasa johtoja. Hygieniatarvikkeet, pitää olla astmalääkettä, hammastahnaa, suihku, shampoo. Mä ajattelin, että mä ehkä käyn huomenna tossa pulahtamassa. En oo ihan varma, we'll see. Ylimääräinen powerbankki, aina hyvä olla mukana kaikilla varmuuden vuoksi, vaikka mulla on EcoFlow Delta, silti ikinä ei oo liikaa. Sitten mun ihan upouudet ulkolasit, itse asiassa ne on nää. Ja on muuten ihan hemmetin siistin näköiset. Mä haluaisin vielä vaihtaa, mulla on mustat ulkokuoret noihin, että mä pidän nämä pinkit aksentit ja noin valkoiset, mutta muuten kokonaan matta musta. Ne vielä pitää vaihtaa, niin sit nää on niinku, mitä mä toivoinkin. Polarisoiva linssi, noihan on
Sain pienen sponssin, kiitos Helsingin Optiikka. Voin heitä oikeasti suositella. Mä kävin heillä silmäntarkastuksessa. Ne tekee oikeasti hyvän silmäntarkastuksen, eikä mikään semmonen joku instrumentariumi höpö juttu, vaan siis ihan oikea kunnon. Löytyy JBL, mikä tää oli, Charge 2 vai 3 vai 4, missä vaiheessa nyt enää meneekään, mutta don't know. Tää oli mulla roadtripillä, sillä 5000 kilometrin roadtripillä mukana. Toimi ihan hemmetin hyvin. Vanha kunnon uskollinen GoPro. Nää, mitkä tuli tän Samsung Galaxy S22 Ultran mukana, tämmöiset joku Pro Buds tai joku semmonen. Sitten mulla oli alkatilassa vielä tommonen akku, minkä mä näytinkin siinä yhdessä videossa, eli sillä voi ladata EcoFlow Deltaa vielä. Ja nyt mulla on tässä toi mun ajotakki mukana. Ehkä oli virhe ottaa se päälle, mutta no. Ja sitten oli vettä 1,5 litraa tuolla ja tossa on kans 0,5 litraa vettä. Eli mulla on semmonen 2 litraa vettä. Aina tykkään ottaa vähän enemmän vettä, mitä oikeasti tarvii, koska mä kuitenkin tuun lämmittää ruokaa ja sinne menee vähän vettä esille. Ja tällä kertaa mä en ottanut sitä filtteriä mukaan. Mutta ja sit mulla on mukavuudessa on tyyny, sit tommonen ihana pehmeä peitto ja sit tommonen vähän kevyempi peitto. Sitten ajovarusteita, jos puhutaan, niin tämmönen Bellin, tää oli joku, tää on vähän samanlainen kuin se Supermipsi, tai 3R, mutta tää on niinku se vielä kevyempi versio. En muista lukeeko tää Super Air, joo. Ja sitten tämmöiset ihan perusmoottoripyörähanskat, näitä mä tykkään käyttää. Niissä on vähän suojaa, pehmuketta, yllättävän hyvä pito. Ja sitten varustelekan aivan uskomattoman hyvä huppari. Siis mä rakastan tätä yli kaiken. Mä oon käyttänyt tätä ihan oikeasti valehtelematta joka ikinen päivä. Nyt itse asiassa vuoden putkeen. Joten oikeasti todella kovalla käytöllä ollut. Ja nyt mä oon päättänyt, että mä aion käyttää tätä niin kauan, kunnes tää hajoaa. Että tässä on tullut niinku ihan snadi, niinku, tiiäks, ihan pikku värjäytymää, mutta niinku oikeesti, jos sä käytät jotain vuoden päivät ympäri ja miettii missä kaikessa muudassa mäkin on rämpinyt, niin tää on ihan uskomattoman hyvässä kunnossa. Mä oon pessyt tän ehkä 2 kertaa. Ja tää vieläkin, varsinkin tää huppuosa, vieläkin tuoksuu siltä pesuaineelta, millä mä sen pesin. Tässä oli semmonen desinfiointiaine, niin se vielä tuoksuu tässä. Et siis tää niinku pysyy puhtaana ihan sika hyvin. Et näitä ei tarvi periaatteessa kun vaan laittaa niinku ulos nimenomaan kuivamaan. Et mä pesen vaan, jos ne on niinku menee ihan mutaan. Mä virittelin tähän tämmösen tuuletinjärjestelmän. Eli se nyt puhaltaa tonne viileätä ilmaa. Ja sitten tohon saa vielä toisen tommosen, niin mä kyllä juttelin Upin kanssa, että se vois vähän jonkun paremman järjestelmän tähän virittää, että nimenomaan tonne alaventtiin laittaa jonkun, mut katsotaan mitä se keksii. No niin, nyt on vähän pakkailtu, eli EcoFlow Delta otettiin sisään. Mä laitoin sen jääkaapin, mikä tulee tässä Upikarras mukana, niin mä laitoin sinne sen tosiaan sen mun puddingin ja sitten yhden sen vitamiinijuoman. Ja nyt toi hurisee tossa ja mä laitan mun kuulokkeita ja sitten mulla on puhelin tossa kans. Ja nää kaikki yhteensä vielä semmosen 60 wattia, eli ei edes paha. Mä ajattelin tässä nyt laittaa vähän musiikkia kuunteluun. Täällä on vähän kosteutta näköjään tullut nyt sisään, kun tossa mä ramppasin tässä edes takas ja mulla oli aika märät vaatteet sinänsä. Mä olin vähän hikoillut. Mutta eipä siinä. Katsellaan millaista täällä on nyt olla. Mä en tiedä, näkyyköhän nyt vähän paremmin sinänsä, että kuinka paljon tilaa tässä sinänsä on. Että mä aika leveästi tässä röhnötän. Ja tässä on ihan hyvin tilaa EcoFlow Deltalle. Mulla on tilaa tohon oveen vielä ja silleen, että kyllä tänne niinku hyvin tavaraa saa. Ja nyt mulla on tääkin on pakattu tänne, eli mulla siirsin kaikki ylimääräiset vaatteet tonne. Ja sitten oli muuten kaikki silleen järjestyksessä. Updatetaan teitä aamulla. Tällä hetkellä ei tullut niin kostealta ainakaan. Mulla on tosiaan toi auki ainakin, että sieltä tulee lämmintä ilmaa. Sitten mulla on noin propellit vähän liikuttaa täällä kaustaa ilmaa, että katsotaan millaista tää on. Mä heräsin jo vähän aika sitten ja nyt olisi nälkä, kaivettiin reppu. Ja mä ajattelin, että mä vedän tämmösen shakshukan, heitän sinne muutamat näitä garlic kuulijakundilta. Kello on nyt kohta melkein 11, eli aika hyvin tästä tuli nukuttuukin. Mutta
Mä laittelen tätä lämpiämään, kaivelen tuolta kaikki tarvikkeet silleen. Mä laitan tämänkin nyt lataamaan. Saadaan toi ladattua ihan silleen sopivaan varmuuden vuoksi ja vedet keittymässä. Hyvä aloitus aamulle kyllä. Ja meillä on ihan kivat näkymätkin täällä. No niin. Mutta odotellaan, että toi kiehuu, ei pitäisi monta sekuntia enää mennä. Tää on oikeesti aika hyvä tää shakshuka. Päiviä kuumaa, mutta tosi toimiva aamupalaksi, aika tommonen kevyen tuntunen. Ja mä otin tuolta jääkaapista nyt ton puddingin ja sitten laitetaan sinne noin granola jutut. Ja tässä on ihan hyvä olla nyt. Ei mitään. Mä syön täällä kaikessa rauhassa ja katsotaan sitten mitä keksitään. Shakshuka syöty. Nyt vähän näitä suklaata ja sitten laitetaan nää nyt sekaisin ja ollaan siitäkin vähän sitten aamupalaa lisää. On muuten oikeesti aika hyvä kombo, eli tommonen granola ja joku vanukas. Toimii tosi hyvin. Mä vähän tässä aloin pakkaamaan jo tavaroita. Eli aina kun tää lähtee liikkeelle, niin pitää muistaa siirtää mahdollisimman paljon tavaraa tuohon eteen, että se on siinä tasapainon vuoksi sitten. Ja pesi hampaat jo. En nyt mene uimaan. Ei oikein tunnu siltä. Mutta joo, avataan pyörä lukosta ja laitetaan loput kamat pakettiin ja sit suuntaan periaatteessa tässä kotiin. Mä en nyt ala kuvailemaan sitä kotimatkaa sen enempää. Selkeästi Upikarassa yöpyminen on yllättävänkin helppoa. Ei tässä niinku mulla oikein mitään lisättävää. Jotenkin hyvin huoletonta ainakin, että periaatteessa tämän avulla pääsee ehkä vielä paremmin paikkoihin. Jotkut vois vähän niinku nimenomaan, se on jännä, että jos olisi teltta esimerkiksi tässä samassa spotissa, niin se voisi olla vähän oudompi. Mut sit tämmönen, vaikka tää vasta outo onkin, niin silti tää on niinku enemmän fine. Tosi kotoisalta tuntuu tuolla sisällä. Se on, mä toivoisin, että Upi voisi lisää jonkun semmosen tohon ylös, semmosen vaan, tai semmosen, et näkis niinku tyyli vesikuplan, että mistä näkee, onko se tasainen sitten. Mut muuten tää oli oikeesti tosi mukava nukkua. En nyt aamulla käyttänyt se on ehkä enemmän semmonen päiväjuttu, että aamulla voi syödä sit tuolla niinku, sisällä niinku maatessa ja katsella YouTube-videoita ja semmoista. Mä oon päättänyt jo, että mä aion nukkua tossa joka ikinen yö niin kauan kuin tää mulla on. Katsotaan, että jos tää olisi mulla vielä vaikka viikon, niin sitten vois tehdä semmosen viikon tavallaan vlogin vähän niinku, että missä paikoissa mä oon nukkunut ja millaista se on ollut yöpyä. Ihanaa kesää kaikille, nähdään seuraavassa videossa ja se on moro!